Kenttä on saksalaisten rakennuttama. Vankit tämän on tehneet. Kato, tässä oli vanki, monen maan vankia. Oli venäläistä ja itävaltalaista ja kuka ties minkä maalaisia vankia. Ne asustelivat pitkin tuollakin meidän yksi mökki, mihin työ määttä nyt. Siinä on vankileiri oli siellä. Siinä on vieläkin ne, kato, piikkilankaa mietin maalla semmoisen, jotta ne oli siellä karsinassa kerta kaikkiaan. Järveen ne pääsivät uimaan sitten ja pesemään. Ei uimaan, mutta pesemään. Ja pyykille ja vettä ottamaan. Se oli haavattu se piikkilankakin metrin syvällä maa sisässä kuule. Viedään kurin sitä vitikosta kaikki enemmät pois. No, ne tässä rakenteli, tässä oli Junkersia, Hainkelia ja Tornireita, oli noin, olisiko 30 konetta ollut tässä. Rullausteitä he oli pitkin tuolla menneen kilometrin päähän tuonne Kaamaseen asti. Kato, ne koneet rullasi, siellä on niitä rullauspaikkoja, niin kuin tässä kentän laajassakin on. No tämä oli maakenttänä vaan ja talvella he jyräsi sitten lumen siihen. Oikein pitkä tämä tuskili on ollut käytössä. Tässä on noita IT-pesäkkeitä ollut, sanotaan tuota kun lähdetään tuolta Kyöperinvaaran päällä, siellä on 40 milliset ollut, siellä on 7 tykkiä ainakin ollut. Sitten on joka paikassa, missä on täällä näitä korkeampia paikkoja, ne on IT-pesäkkeitä. Tässä on ainakin 10 eri kohdetta. Sitten on asuntopaikkoja, kenraali Tietlinkorsikin siellä on vielä. Siellä oli kuulemma, kun äskettäin kuulin jutun, että oli tuo, mikä Leino vai mikä se laski tänne, Brewsterilla tänne mukavassa. Joku kaveri kertoi, hän näki sen Tietlin puvun, se oli, hän putosi Saksaan, kato silloin, vai sanotaan, että se sabotoitettiin alas. Ja silloin se kakkospuku jäänyt tänne korsu ja kaikki limaskit ja kaikki, ja sitten se Ookari oli ottanut sen ja vienyt johonkin Helsinkiin, ja en tiedä missä, en muista oikein tarkkaan mitä se juttu, mutta se on jossakin vielä se Tietlin puku. Niin, teillä on asuntokorsu ja paikka. Koko Kaamanen oli hyvin tärkeä semmoinen tukikohta. Tähän on niin kuin Hämähäkin verkko, joka puolta tulee teiltä tähän. Heillä oli kaikki täällä muuten hyö räjäytti kaikki ilman. Tänne ei jää koko Lappiin kuule yhtään tien rumpua, ei yhtään puhelinpylvästä, ei yhtään kunnollista vehjettä, ei jäänyt tänne. Kaikki oli ammuttu säpäleksi ja räjäytetty. Vaan silloin kyllä täällä kuulemma oli vielä, kun ne sitten saivat täällä. Niitä kaapeli vieläkin tuolla metässäkin, voi näyttää koivuun. Ja omat voimaisemmat kaikki, sähköpylvät ja kaikki täällä. Niin ne se nostettiin helvetin varovasti, piti täällä nostaa, että ei yksikään pakkauslauta mene rikki kuule siihen lavalle. No sit kun se mentiin sinne Venäjän puolelle, heillä oli jyrkkä rinne, se näytti vaan hoppa hei ja sieltä vaan kuule kippi ylös ja ne meni semmoista miljoona vehkeet kuulemma niin kuin Kolinesin alarinteeseen. Näin tarina kertoi. Ja se äijä oli itse täällä hän oli käymässä, mutta miehen muista yhtään enää kukaan. Tosiaan pommia rivin noin 5 metrin välein ja kuule kaikki sähköllä kytkettiin 15 semmoista monttua. Ja he kerralla sähköllä ilmaa. Sitten oli niinku atomipommi, jossa noit paikakuntalaiset kertoo, että tuhkapilvi lenteli pitkän aikaa, maa tärähti ja sitten tuli niin suuret montut, 24 metriä laajalta laajalle, noin 8-90 metriä pitkiä. Ja nyt me on ne kaikki tasoittanut sitten. Siellä oli sirpaletta paljon tosiaan ja kaikki sähköjohtoja, ne kaapeleita. Välillä on, kun ne pelättiin, että se on laajalta vaan kiinni. Niin, että me pelkästään ei kukaan uskaltanut tänne oikein töihin tulla tekemään. Minä olen pistänyt tämän 20 vuoden aikana nämä nyt tasalleksi. Tässä oli kasvua mettä ja romua niin mahdottomat määrät. Niin verran maistelevaa, kato. Kiitoksia lennonjohtopalveluista. Joo, kiitos vaan. Minä olen aina vapaaehtoinen, kun milloin vaan tunta soitettava keskellä yötä, niin minä olen täällä nähty. Hienoa, hyvä kuulla. Kippis vaan. Kippis. Kuvaa sitäkin jokin tervaa. Siinä on kuule puhelinnumerokin. Jääpi sinulle siihen Vilmille, mutta tuosta vaan etu. Tässä pitää olla vielä kuule 6 tähän väliin on tullut nyt. Kunnon rauta. Se on hyvin säilynyt. Keskitysleiri, tai ei se keskitysleiri tätä voi sanoa, mutta oli työvankien leiri tässä. Tämmöistä aitaa oli koko tämän niemen ympäri tässä. Tässä oli telttoja, tuommoisia pahvitelttoja, missä on tuommoinen, oli keskellä kamina, siellä oli betonista valettu semmoinen kakku sinne, ympärillä on tuommoinen pieni sirpale suoja sitten. Tämmöinen tosiaan aita oli ja sitten niin kuin täällä ylhäältä, ei päässyt täältäkään pois menemään tästä. Juu, ja se on maahan vielä kaivettu noin metrin syvyyteen vielä myöskin siis se laita, ei se kaivavallakaan päässyt ylös. Minä purin tämän koko aitauksen tuolta, nämä jätettiin vaan mallista tähän tuleville sukupolville, että minkälaista tässä meidän leiripaikalla, tuonne mökkipaikalla on tämä homma. Tässä
jätin tähteeksi tämänkin, kun tästä pääsi vankit veteen, ei uimaan ei pääse, ei siinä ollut uimava, mutta laituri siinä oli, ne pääsi pyykille siinä, juomavettä ollut ja pesulle pääsi. Ja ei siellä sukeltamallakaan pääse, on sama juttu, siellä on myös syvälle tuo piikkilanka siellä vedessä, että ei ne pääsy karkaamaan sieltä. Oli se, alpijääkärit täällä olivat. Mitä 10 vuoden jälkeen haehtunut, kun on naulat ja limaskit on tähteinen. Niin tässä no, siinä on suutarimies kyllä pistänyt limaskia. Joo. Ja liian rahaa kukkaro liepäs Saksan valuutta. Ei ollut. Niin, tässä kohtaa vähän myöhempi, tai se tuli niinku kytkykauppana tuli, kun ostin sen, mikä se rantapalsi, missä ne taas, vai työttää käynykäs.